Kun mä kerroin sulle tosta, että mulla on niin hirveästi niitä tavaroita siellä kotona, että kato, että mitä jos mä laittaisin osan niistä pois. Ja... Niin. Näkee, niin, mitä tarvii. Niin. Niin justiin. Se on kyllä ihan viisasta. Tässä olisi nyt 10 neliöinen tila, että miltä se näyttäisi, mahtuuko sun tavarat tähän tilaan. Keksin itselleni nämä säännöt. Yhden vuoden ihmiskoe. Kaikki tavarat pois varastoon. Ja yksi tavara päivässä takaisin. Enkä saisi ostaa mitään tavaraa. Tämä on tällä ihan tyhmä juttu siis. Sukat. Pipo. Tavaraa. Tavaraa. Ja tavaraa. Vituttaa joku juttu. Ei se tavara ole mikään onnellisuuden mitta. Onko sulla kumminkin jääkaappia? Ei. Mistä saa pyöriä ostamatta? Täytyy ajatella, että mitä tarvii. Niin kun, ei se kohtuus löydy kyllä varmaan muuta. Onko sulla tyttöystävää? Ei. Se sieltä vielä puuttuu.